Oh-oh. No mutta mitäpä tässä? Erkki ottaa suunnaksi Pirkkalan autosähkö. Näillä on täällä kaikki tämän päivän pelit ja vehkeet. Ei kun johtoa kiinni ja sitten katsotaan näytöltä, että mitä siellä on vialla. No nyt kun tää selvis, niin ei kun vaihdetaan uusi osa. Ihan alkuperäistä vastaava tietty. Se oli siinä. Tästä mä just tykkään täällä Pirkkalan autosähkössä, että kun on uusinta tekniikkaa käytössä, niin ei mene arvailuksi. Nää osaa vielä ton ilmastoinninkin salat. Sehän kannattaa huoltaa säännöllisesti. Jep, merkki kuin merkki. Aja tänne, Erkki. Pirkkalan autosähkö on merkkihuoltamo, jonka ammattilaisten käsissä autosi takuu säilyy.